Moi! Me olemme liikkuva työpaikka. Me panostamme arjen pieneen aktiivisuuteen. Näin se käy. Me suosimme portaita hissien sijaan. Päätämme kokouksessa istumista, joten pidämme ne liikkeessä. Kokouksia voi pitää joko sisällä tai ulkona. Meillä kannustetaan aktiiviseen työmatkaliikuntaan. Aktiivisimmat liikkujat palkitaan pikkujouluissa. Meillä on käytössä korkeat pöydät, jotka pitävät aktiivisena myös kahvitauolla. Tässä oli meidän ideoitamme aktiivisuuden lisäämiseksi. Kokeilkaa rohkeasti tai keksikää omia.